Rock Believer. Scorpions on tehnyt uuden levyn. Rock Believer. Ja juuri postista tulin ja nyt auotaan paketti ja katsotaan miltä tämä uusi levy näyttää. Kahden vinylin versio. Että tästä on toinenkin versio, jossa on 11 kappaletta. Ja tämä on 16 kappaleen versio. Kaksi LP:tä. Ja yhtye on tehnyt todella kovan levyn. Rock-levy. Ei ole mikään balladilevy. Yhtye tunnetaan balladesta aika hyvinkin, mutta nyt on rock-kamaa. Yksi balladi on tällä levyllä. Ja hieno kappale onkin. No niin, nyt on uusi Scorpions kädessä. Otetaan muovit pois. Täällähän lentelee lövyt pitkin lattioita. Todella kova lätti. YouTubesta olen kuunnellut. Ja paljon on hyviä kappaleita. Tulee mieleen vähän niinku 70-luvun ja 80-luvun tuotanto, milloin yhtye oli kovimmillaan. No niin, katsotaan miltä nämä kannet näyttää. Ja avattavat kannet. Ja siellä hienosti lukee Scorpions Rock Believer. Hienot kannet, avattavat kannet. Ja sitten katsotaan levyt. Sisäpussit on tämmöiset, kappaleiden sanat näkyy olevan näissä. Joo. Ja sitten katsotaan mustaa kultaa, eli mustat vinyylit. Tämmöinen. Sitten toinen LP. Jep, tältä näytti vinyylilevy. Ja kappaleita tosiaan tässä on 16. Eli toinen versio on olemassa, jossa on 11 kappaletta. Tämä versio sisältää 16 kappaletta. Ja tosiaan kuunneltu on levyä jo. Ja täällä on jotain kappaleita jäänyt mieleenkin. Kaksi ensimmäistä kappaletta on todella kovaa rock-kappaletta. Cash in the Tank. Roots in my Boots. Kolmas kappalekin on hyvä. Knock 'em dead. Tuo jää hyvin mieleen.
Ja sitten Rock Believer hittikappale. Tämä kappale on vähän niinku 80-luvun hittikappale. Kitarat, laulanta ja melodia on aivan sama linja kuin huippuaikoina. Ja näkyy huippuajat jatkuvankin. Hyvä kamaa. Mitäs täällä sitten? Ja sitten tämmönen raskaampi kappale vähän. Heavy kappale. Seventh Son. Tuosta kappaleesta tykkään todella paljon. Peacemaker. Se on hyvä. Ja tietenkin slovari kappale When You Know. Tämmöiset kappaleet on Scorpionsille tuttua kamaa. Ja nämä osaa tehdä hitaita kappaleita todella hyvin. Ja itse tykkään hitaista kappaleista. Todella paljon. Varsinkin kun Scorpions on tehnyt. Jep. Siinäpä on nämä kappaleet, mitkä on jäänyt mieleen. Ja nyt ruvetaan kuuntelemaan lisää. Että todella yllättynyt olen, että näin hyvän levyn yhtye teki. Todella yllättynyt. Heräsi yhtyeeseen mielenkiinto uudelleen. Todella paljon. Mutta ruvetaan kuuntelemaan. Heitetään takki pois, kun en ole käynyt edes takkia heittää pois, kun innossaan tulin tämän paketin kanssa tähän. Jep, ruvetaan kuuntelemaan. Rock Believer. Moro.